Moi! Mä oon Petra ja mä oon tänään täällä Koskeljärvellä etsimässä geokätköä sekä tutustumassa siihen, mikä on Euran satahelmeä. Tervetuloa mukaan! Eli geokätköt on semmoisia pieniä tai suuria kätköjä, jotka on piilotettu tiettyihin koordinaatteihin kartalla. Ja niitä voi etsiä esimerkiksi tämmöisten puhelinsovellusten kanssa. Eli tänään me käytetään sellaista kuin geocaching-sovellus. Ja se käy sekä Android- että iOS-laitteelle. Ja niitä on myös muitakin, mutta tämä on semmoinen hyvä yleissovellus, joka on myös ilmainen. Eli sitä voi ihan kuka vaan käyttää. Ja tänäänhän me ollaan täällä Koskeljärvellä Härkluoman kätköllä. Ja se kuuluu näihin Euran satahelmeä kohteisiin, jotka on siis perustettu silloin Suomi 100 juhlavuonna 2017. Ja silloin haluttiin tuoda esiin Euran erilaisia kulttuurikohteita. Ja tämä kulttuurisana tosi laveasti ymmärtäen, että siellä on ihan museoista ja tämmöisistä luontokohteista esihistoriaan ja ihan niin kuin kulttuuriympäristön ja ihmisten rakentamiin kohteisiin. Mut nyt me lähdetään etsimään sitä kätköä. Katsotaan, miten tämä menee. No niin, mennään nyt ihan eka katsomaan, miten me sinne löydetään. Eli Härkluoma. Ja täältä voi tosiaan sitten, täältä näkee vaikeusasteen maaston. Täällä lukee sitten vähän tarkemmin siitä. Navigoinnista päästään sinne sitten, saadaan ohjeet ja logi. Tarkoittaa sitä, että voi merkata löytyykö, ei löytynyt, mitä vaan. Ja sitten vihjeestä saadaan siihen tarkempi vihje, että minkälaisessa piilossa se on. Nyt se on kiven alla. Tai ympäristöstä viestistä saa sitten hallinnoijalle lähetettyä viestin, jos on vaikka kadonnut tai viottunut se kätkö. Ja kuvaus on hyvä, että täällä tosiaan kaikista näistä Euran 100 helmeä kohteista löytyy tämmöinen kuvaus. Se voi olla pidempikin. Ja sitten ihan historiasta tai muuten kerrotaan siitä kohteesta. Ja nämä kaikki tekstit löytyy myös sieltä Euran kunnan nettisivuilta. Eli ei tarvitse tätä geocaching-sovellusta sitä varten, jos haluaa vain ne kuvaukset lukea. Eli siellä on ne kaikki 100 kohdetta löytyy nettisivuilta. Että laitetaan myös tuonne kuvaukseen teille sitten linkit. Löydätte ne sieltä. Ja täällä attribuutit kohteesta löytyy ne, mitä mainitsin, eli parkkipaikka, miten on saatavilla. Ja sitten jos ei ole talvella löydettävissä tai muuta, niin tähän tulee myös ne sitten. Eli painetaan tosta navigoi. No niin, meidän pitää lähteä, siis siinä on 200 metriä. Let's go! Ja siis tää geokätköilyhän on siitäkin kiva, että tätä voi tehdä niin yksin, porukassakin ja ihan niin missä vaan. Siis kotikaupungissa voi löytää ihan uusia paikkojakin sieltä ja sitten ihan matkoille, kun lähtee kotimaassa tai ulkomailla. Tämähän on siis ihan kansainvälinen sovellus ja juttu, niin ihan hauskaa vaihtoehtoista puuhaa, että lähtee vähän seikkailemaan. Eli täällähän on tämä Koskeljärvi on aivan ihana retkikohde. Ja tälleen talvellakin tosi hyvä niin kävellä. Vähän on jäässä nyt maa, kun on pakkasta. Mutta tuollahan oli myös laavu. Se luki myös tuossa kuvauksessa, että joskus niitä on ihan hyvä lukea etukäteenkin, niin tietää vähän, että mitä siellä kohteessa on. Jos ei ole siellä aikaisemmin käynyt. Ja ihan aina kun lähtee johonkin reissaamaan, niin kurkkaa kans tän
sovelluksen. No niin, olen saapunut kohteeseen. Yritän olla taas vähän niin kuin paljastamatta teille, että missä tää on, mutta katsotaan, että löydänkö minä. Apua. Uhuu, löysin sen. Ja vielä suht nopeasti, eli tää on ihan suht easy. Ainakin näin, jos on tehnyt aikaisemminkin, että ne ekathan mulla kestää aika kauan ennen kuin tajusin, että missä ne voikaan olla. Ja täytyy muistaa, että ne on joskus myös tosi hyvin naamioitu, nämä kätköt. Eli käännelkää kaikki, mitkä näyttää myös kiveltä, niin välttämättä oo aina kiviä. No niin. Tadadaa. Hei vitsit. Tänne on kans joku laittanut tämmösen muistipelin. Täällä on joskus näissä on tämmösiä juttuja, mitä voi vaihdella. Eli jos haluaa ottaa joskus mukaan jonkun pienen hauskan pelin, niin näitä voi mun mielestä niinku vaihdella. Eli ottaa tämä mukaan ja laittaa takaisin jotain omaa. Ja täällä on nyt onneksi kynä. Mutta muistakaa ottaa kans, joskus yleensä kannattaa ottaa siis oma kynä mukaan. Koska aina näissä ei oo, jos ne on semmosia pieniä purkkeja, niin ei oo. Sit vaan tänne nimi ja takas sinne, mistä löytyy. Noni, eli noin helppoa geokätköily on. Ja tällaisia ne euron 100 helmeä sitten on esimerkiksi. Ja pistäkää tuota kommentti alle, että jos olette jo käynyt geokätköilemässä tai jos olette suunnitellut menevän. Tai jos olette nähnyt varsinkin noita infotauluja noista euron 100 helmeä kohteista. Ja käykää ihmeessä lukemassa niitä sieltä nettisivultakin. Mutta tästä ei muuta kuin hyvää jatkoa ja moikka!